Voi sentään, farkun lahja on aivan revennyt. Ei hätää, paikataan se näin. Liimataan kangasliimalla kangaspala reijän nurjalle puolelle. Kunnolla liimaa, että varmasti pysyy. Silotellaan kangas paikoilleen ja annetaan kuivahtaa. Käännetään sitten housut oikeinpäin ja viimeistellään vielä reunat liimalla. Sitten ommellaan. Siksakkia moneen kertaan ees ja taas. Noin. Paikkaan ensin tämän pidemmän repeämän ja sitten vielä tämän isomman reijän. Noin. Siistitään vielä kangaspala ja leikataan langanpäät poikki. Valmis tuli. Kyllä taas kelpaa käyttää.